taas. Heikki tuli tänne. Täällä löytyy toinenkin R. Täällä on R2. Yksi kaveri sanoi, että ei se ole se R1, joka pitää tämän homman kunnossa. Että se on tää R2 tässä. Koska tässä taustalla voi täällä terdel vetää vaikka kahvia tai jotain. Syödä lounasta tässä viinitarhan vieressä. Aidan takaa näkyy viinitarha, se on aika hieno. En tiedä sitten, katsotaan. Mä vedän niitä kahvia tästä. Ihan hyvä kahvi. Terve! Täällä on tämmönen erikoinen paikka. Heikki on täällä taas tämmösen kiven äärellä. Äläs me kameramies mikään. Pysy siellä Sveitsissä, koska Heikki on nyt täällä Ranskassa. Tässä on tää rajapiste. Nyt jos mä istun tähän, niin mä en tiedä, onks mä kummas. Onks mä Ranskassa vai Sveitsissä, en tiedä. Nyt mä oon täällä. Mut sit jos mä lähetän tästä nyt pyöriin nyt mä oon täällä Ranskassa. Mut nyt mä oon Sveitsissä, nyt mä oon Ranskassa. Nyt mä oon Sveitsissä, Ranskassa. Eikö se aika hauskaa? Mä voin tästä niinku hyppiä näin. Kukaan ei tuu rajamies pamputtaa mua. Tää on täällä Cernin sisällä tällainen kivi. Ja nyt kun kierretään, niin nyt me ollaan molemmat Sveitsissä, mut kun toi kameramies kiertää vähän tonne noin, niin nyt kameramies onkin sit siellä Ranskassa ja mä oon täällä Sveitsissä. Täällä on S ja F tässä kivessä. Tää on kyllä aika mitätön kivi. Tässä voisi olla paljon hienompikin joku merkki, vai mitäs luulette? Katellaan sit taas. Tän seinän takaa löytyy. Ei, hetkinen. Oi hitsiläinen täällä. Cernissä taidetaan Antin nimi kirjoittaa niinku yhdellä teellä. Täällä on Antin tavara, tehdään täällä tehtaas. Vitsi. Ei oikeesti tää on niinku tällainen antimateriaali juttu liittyy tähän Cerniin aika vahvasti. Et se on niinku se yksi homma täällä. Nää kierrätyshommat täällä Cernissä kanssa aika tärkeä juttu. Katokko tässä niinku, näettekö te tällaisia kaikki juttuja? Ja tässä, hei kameramies, otas vähän taaksepäin, mene liian lähelle. Nyt sä näytit kysyt, mitä mä halusin kertoa. Perutas pari askelta noin. Kato, että Heikkikin pitää aina näkyä kuvissa, jos ei Heikki näy, niin kello ja tukka, niin on vähän huono. Täällä on tämmösiä, kato, tää on semmosia pätkiä. Ja ihmettelet vaan, mitä nää on, mutta kattoo tätä, kun nää on leikattu. Täällä on niinku aika paksu kaapeli, täällä joutuu käyttää. Ja hirvittävät määrät materiaalia meni, mutta ne kierrätetään kaikki, ettei ne mene hukkaan. Se on hyvä juttu. Näin se on, kuulkaa, jatketaan. Katsotaan mitä täältä löytyy, täällä on vähän vaikea liikkua täällä. Oi hitsiläinen, nyt kävi kyllä Heikille huonosti. Tää on semmonen umpikuja, semmonen niinku ranskalaiset sanoo, semmonen cul de sac. Mikä se nyt onkaan suomeksi, mut niin ne sanoo. Tää on kyllä tää suunnistaminen täällä, aina täältä ei löydä niinku tällainen noviisi tai eiku mikä tämmönen aloittelija nyt onkaan tää Heikki täällä liikkumaan niin oikeeseen paikkaan, mut kyllä ne väitelle oppii ne reitit. No ei se mitään, käännytään takaisin. Ja tiedättekö te, kun mä sanoin, että täällä on niitä semmosia hostelijuttuja, niin täällä on semmonen mobiilisenteri. Se on sieltä ei saa mitään kännyköitä niinku lainaa tai vuokrattua, mut sieltä saa näitä tämmösiä valkoisia autoja, näitä Cernin omia autoja. Näettekö te, tässä on tämmönen logo oikein hieno, tämmösiä valkoisia. Ja sit saa fillareita kanssa ja nyt on sähköpotkulautakuviointa ja kaikki tällaista. Täällä on taas semmonen oma valtionsa täällä. Tää koko Cerni. Jatketaan.